tervetuloa keskustelemaan representaatioista ja moninaisuudesta lastenkirjallisuudessa. Mä oon tosiaan Amanda Shalimba Yhteiset lapsemme ry:ltä ja mun kanssa on tullut haastattelemaan mun serkku. Haluatko esitellä itsesi? Kevin. Joo, Kevin. Ja meillä on ilo saada meidän kanssa keskustelemaan Jani Toivola. Tervetuloa. Kiitos paljon. Moi kaikille, hyvää sunnuntaita. Tämä on Kevin, onko tämä sun ensi esiintyminen? Onko tämä sun eka kerta lavalla, kun sä haastattelet? Joo. Yes, mahtavaa. Nyt me saadaan todistaa tätä hetkeä. Tosi kiva olla täällä sunkaan. Eli sulla on Jani tullut Saara Obelen kanssa keväällä uusi lastenkirja Poika ja rohkeusloikka. Ja me ollaan Kevinin kanssa luettu se tuossa alkuviikosta ja tänään luettiin uudestaan. Ja tämä on nyt ollut teidän uusin teos. Haluaisitko kertoa vähän itsestäsi ja teidän yhteisestä kirjantekoprosessista? Yhteisestä kirjantekoprosessista, joo. No siis mun nimi on siis Jani Toivola ja mä oon näyttelijä ja kirjailija. Ja tämä Poika ja rohkeusloikka on kirjasarjan kolmas kirja. Eli kolmas kirja, joka kertoo Ronipojasta ja vähän sen erilaisista elämänvaiheista asioista, mitä se käsittelee elämässään. Ja mä oon kaikki nämä kirjat saanut tehdä semmoisen ihanan kuvittajan kuin Saara Obelen kanssa, jonka mä oikeastaan löysin ihan Instagramista. Mä kiinnitin vaan siihen huomioon, että Sara käytti musta niinku ehkä silleen epätyypillisen suomalaisesti tosi niinku rohkeasti ja runsaasti värejä. Ja jotenkin se vaan, mulla oli semmoinen olo, että se Ronin maailman pitää olla niinku värikäs. Ja se, mitä Sara piirsi Instagramissa, niin tuntui just sellaiselta. Ja sitten mä otin hänen yhteyttä ja me päädyttiin tämä kirja yhdessä tekemään. Ja tämä on siis kolmas. Ja joo, se on aina ehkä niinku kuvakirjoissa jännittävi hetki on aina se, että kun se menee niin, että mä kirjoitan ensin sen tarinan. Ja sitten mä lähetän sen Saaralle. Mm. Ja sitten mä jään kotiin odottelemaan, että miltäköhän se maailma tulee näyttämään niinku erilaisina kuvina. Mm. Ja varsinkin ekan kirjan kohdalla, että mä olin kirjoittanut tarinan tämmöisestä Ronipojasta, mutta en mä vielä tiennyt, että miltä Roni tulee näyttämään. Niin. Ja se on ehkä se jännittävi hetki, sit kun avaa sähköpostin, kun Saaralta on tullut semmoinen kansio, missä on ensimmäiset piirustukset ja kuvat. Ja Roni vaikka näytti ihan, mä en olisi osannut millään kuvitella tai sanoa hänelle, hän piirsi juuri sellaisen Ronin, kuin Ronin kuuluukin olla. Joo. Ai että ihanaa. Kun me luettiin, niin meillekin se kuvitus oli ehkä semmoinen, että se oli jotenkin ihanan värikäs ja ihana maailma. Ja sieltä just toinen serkku Elisabella sanottiin, että onpa tosi hienon näköisiä tyyppejä. Ja sitten me jotenkin sitä vertailtiin, että Kevinissä ja Ronissa on paljon samaa. Ja siinä sitten ehkä Kevinillä tuli semmoinen, että hän pystyi samaistumaan, mitä mieltä sä Kevin oot. Pystyykö se samaistumaan Ronin hahmoon? En mä tiedä. Ehkä jollain tasolla. Oliko ainakin se, että säkin oot aloittamassa ehkä jotain uutta harrastusta? Joo. Ja tuossa kirjassa Ronikin on sellaisen vähän jännän tilanteen äärelle, että se on just aloittamassa uutta harrastusta. Ja yhtäkkiä sitä jännittääkin aika paljon. Kyllä. Mutta ihanaa, että olette tehnyt tämän kirjan ja meillä oli Kevinin kanssa ihana lukuhetki ja oli ihana jakaa se. Mutta ihan ensin haluaisin kysyä sellaista, että minkälaiset kirjat on ollut sulle merkityksellisiä sun lapsuudessa tai aikuisuudessa? No on ollut tosi monenlaisia satuja, olen ylipäätään rakastanut lapsen satuja tosi paljon. Mun äiti luki mulle tosi myöhään, että mä olin jo aika iso koululainen, kun me edelleen iltaisin luettiin yhdessä. Ja ne on sellaisia tosi rakkaita ja tärkeitä muistoja. Äitikin oli yksinhuoltaja ja meidän arki oli semmoista aika kiireistä ja vauhdikasta, niin sitten jotenkin ne yhteiset lukuhetket oli aina semmoisia, niissä oli se läheisyys ja semmoinen turvan tuntu, niin ne on jäänyt tosi tärkeiksi. Ja yksi semmoinen kyllä, mikä mulla nousee tosi vahvasti, on semmoinen kuin Jason. Mä en tiedä kuinka moni tietää Jasonin, mutta kyllä se niin kuin vetosi muhun tosi paljon. Ja Jasonilla oli kans tumma kihara tukka ja ruskeat silmät. Ja sen äiti oli yksinhuoltaja ja sitten ne viipotti aina silleen ja juoksi kadulla niin, että äiti juoksi edelleen ja Jason lensi ilmassa äidin perässä. Ja sitten mä jotenkin, eihän mä niinku osannut sitä sanottaa, mutta oli joku semmoinen tunne, että toi on niinku peili meidän perheeseen. Hmm. Ja myös sellaisen niinku lapsen todellisuuteen, missä ei aina löytänyt itsensä näköisiä ihmisiä ympäriltä tai sitä meidän tapaa olla perhe. Niin se tietenkin, se jotenkin sytytti ihan eri tavalla, koska oli joku semmoinen suora, että nyt mä niin kuin tajuun, mistä tuossa puhutaan. Kyllä.
No mitä sä ajattelet, oliko niillä kuvituksilla suuri merkitys, että oli, mitä just sanoit, että tässä Jasonissa oli just se kiharatukka ja jotenkin, että oliko niillä merkitystä silloin lapsena? Ihan ehdottomasti oli siis todella, että kyllä varmaan kaikista hahmoista se Jason on jäänyt niin kuin elävimmin jotenkin ihan silleen sieluun ja sydämeen ja verkkokalvoille, että jotenkin todella niin kuin se tuli eläväksi. Ja samaan aikaan se oli ehkä vähän jännittävää. Itse asiassa tässä munkin kirjassa vähän samoin teemoja Roni käsittelee oikeassa elämässä. Mutta mä muistan myös, että samaan aikaan, että kun sä luet satua, jonka kuvissa on samannäköinen lapsi kuin sinä, ja kun se tapahtui ensimmäistä kertaa, niin se oli niin kuin jännittävää ja samalla niin kuin se veti puoleensa, mutta se vähän myös pelotti. Koska se oli niin kuin uutta, sitä ei ollut kokenut aikaisemmin, niin siihen liittyi niin kuin tosi paljon erilaisia tunteita. Tai välttämättä siitä ei halunnut kauheasti edes puhua aikuistenkaan, vaan se oli vähän semmoinen oma ihana salaisuus niin kuin jotenkin. Ja mä muistan, että mä ehkä myös sit jossain vaiheessa ajattelin, että kaikki mun kaverit ei niin kuin ymmärrä Jasonia yhtä hyvin kuin minä. Että mulla on joku, että se sama asia, joka oli välillä haastessi omassa lapsuudessa, että kuuluks mä joukkoon ja löydäks mä itseni, niin samalla se olikin semmoinen lahja, että mä niin kuin tiedän jotain enemmän. Niin kuin, että meillä on joku erityinen yhteys. Niin. Oi, että toi on aivan ihana kuulla. Mitäs Kevin, mitä mieltä sä olit, kun me luettiin tuota kirjaa, niin oliko sulle tärkeää, että tämä esimerkiksi päähenkilö on niinku samannäköinen tyyppi tai kokee samanlaisia asioita? Mitä sä ehkä tällä hetkellä koet? Mitä mieltä sä olit? Oliko se sun mielestä tärkeää, että Roni oli vähän samannäköinen tyyppi? Joo. Oliko sun mielestä mitään väliä? Ei. Ei, no niin. Hyvä kirja on hyvä kirja. No minkälaisia kirjoja tai päähenkilöitä sä olisit kaivannut sun lapsuudessa tai aikuisuudessa? Niin kyllä se varmaan tietysti niin kuin tavallaan liittyy siihen samaan, että vaikka oli se Jason, niin ehkä se oli kuitenkin tavallaan myös niin kuin poikkeus. mä oon niin kuin syntynyt 77 ja kasvanut 80-luvulla, 90-luvulla Suomessa, niin tavallaan kuitenkin niin paljon sitä omaa lapsuutta määritti se, että oli tosi vähän tarinoita, ihmisiä, kuvia. Oli se sitten niin kuin satukirjat tai televisio tai elokuvat, missä olisi ollut samannäköisiä ihmisiä kuin sinä. Ja kyllä se luo paljon semmoista, niin kuin, että yhtäkkiä sun ympärillä on tosi paljon semmoista hiljaisuutta, mitä onkin jotenkin vaikea käsitellä. Että mitä tämä tarkoittaa, että miksi mun kohdalla kukaan ei sano mitään tai kerro mitään. Niin semmoisia, ne on aika yksinäisiä hetkiä, mutta sitten tietysti samaan aikaan se valtava voima oli siinä, sit kun siellä oli joku, mihin niinku kiinnittyä, niin se vei tavallaan mukanaan. Kyllä. Mutta eihän se aina välttämättä ollut se, että sen täytyy olla vaikka toinen ruskea lapsi, vaan sit se vaan jonkun hahmon joku piirre niinku vetosi sussa, että musta on jotain samaa. Niin, mäkin muistan, kun mä olin lapsena lapsi, niin mä niinku samaistuin kaikkiin hahmoihin, jotka oli vaikka vaaleanpunaisia, että mun lempiväri on vaaleanpunainen, niin se oli jo tosi merkittävä. Se riitti silloin ja sen niinku catches silloin niinku siitä. Joo, ja sen mä ehkä huomaan, että mä lapsena itse kauheasti kiinnitin, että muhun vetosi kaikki hahmot ja ylipäätään ihmiset elämässä, jotka jollain tavalla rikko sääntöjä. Ja se liittyi siihen, että ne vähän niinku rikko sitä ihmisenä olemisen kaavaa. Ja se niin kuin auttoi muakin vähän vaikka, että kun oli vaikea niin kuin löytää itseään sieltä ympäristöstä, niin se kun joku olikin vähän erilainen tai uskalsi olla jotakin omanlaistansa, niin se vähän niin kuin loi itsellekin enemmän tilaa, että mäkin mahdun tänne ja mä voin olla just tämmöinen. Niinpä, kyllä. No onko sulla jotain mieleenpainuvaa lukukokemusta sun lapsuudesta, mitä sä muistelet vieläkin lämmöllä? No kyllä se varmaan just toi Jason, minkä mä nyt oikeastaan jo sanoinkin, että kyllä se on ollut semmoinen vahvin. Ja ylipäätään se, että oli vanhempi ja äiti, jonka kanssa luettiin niin paljon, niin kyllä mä ajattelen, että se on ollut vaan tosi, tosi merkityksellistä ja arvokasta. Ja se liittyi siihen just semmoiseen yhdessä vietettyyn aikaan ja läheisyyteen. Kyllä. Oi ihana, että ihania muistoja ja ihana, että jaoit meidän kanssa. Me Kevinin kanssa tosiaan luettiin tämä kirja ja käytiin sen jälkeen keskustelua lastenkirjoista niin kuin ylipäätään. Ja sulla Kevin heräsi kysymyksiä ja ajatuksia tästä kirjasta, niin haluaisitko sä kysyä niitä Janilta tässä nyt? Siellä lukee. Jos sä kysyt sen ensimmäisen.
Milloin te olette tehnyt kirjan? Ai milloin tämä kirja on tehty? Mun pitää ihan oikein miettiä. Tämä on siis, me kirjoitettiin tätä niin kuin tämän vuoden alussa itse asiassa. Joo, eli siitä on melkein vuosi sitten, oli varmaan se semmoinen kiireisi aika, että mä kirjoitin sitä tarinaa ja sitten Saara rupesi piirtää niitä kuvia ja sitten se lähetti mulle kuvia ja sitten me vähän yhdessä puhuttiin niistä ja sitten se teki jotain pieniä semmoisia korjauksia, mitä mä ajattelin, että mä ehkä haluan niihin hahmoihin. Ja, mut joo, reilu vuosi sitten. Joo. Ja siihen meni ehkä vaikka 3 kuukautta tai 4 kuukautta. Joo. Oliko sulla siellä seuraava kysymys? Miten sä katsot meidän hahmojen nimet? Miten sä katsot meidän hahmojen nimet, Romja Viina? Miten sä keksit... Kyllä se kuuluu, mä luulen. Joo. Miten sä keksisit hahmojen nimet? Ah, toi on jo hyvä kysymys. No mulle ne on vähän semmosia, niitä ei voi kauheasti suunnitella. Että se oli vähän silleen vaikka, että jos tää on nyt 3. kirja, joka kertoo Ronista, ja sit jos mä yritän miettiä, että miten mä alun perin keksin sen nimen, niin se oli melkein silleen, että mä istuin alas ja mä rupesin kirjoittaa sitä tarinaa. Ja sit vaan kun tultiin siihen kohdalle, että piti ekaa kertaa sanoa, että mikä se nimi on, niin sit mä vaan yhtäkkiä huomasin, että mä kirjoitin siihen Roni. Mulle nimet on usein semmoisia, että mun pitää aika paljon luottaa vaan, että mulla vaan yhtäkkiä tulee, että hei, tää voisi olla se nimi. Ja sitten tässä kirjassa Viima, johon Roni tutustuu siellä sirkuskoulussa, niin joo, sekin vaan tuli mulle. En mä ole varma edes, tiesiks mä ennen sitä, että on semmoinen nimi kuin Viima, tai että mä olisin sitä kauheasti ajatellut. Mutta sitten yhtäkkiä vaan mä olin silleen, että tää on Viima. Joo. Se on vähän semmoinen, ne vaan jotenkin tulee jostain. Joo. Ja ne on aina semmoisia hienoja hetkiä musta tarinan kirjoittamisessa, kun on paljon asioita, mitä sä voit suunnitella ja tavoitella ja mitä sä haluut, mutta sitten semmoiset hetket, kun yhtäkkiä se tarina vähän niin kuin yllättää, että sä vaan huomaat, että sä rupeetkin kirjoittaa jotain, mitä sä et oikein edes osannut suunnitella etukäteen. Niin silloin ehkä sitten on se mielikuvitus, mitä käyttää. Oliko sun mielestä noiden hahmojen nimet hauskoja? Joo. Me käytiin keskustelua tuosta Viima-nimestä ja sitten Kevin oli sitä mieltä, että mä en ole koskaan kuullutkaan tätä nimeä. Onko sulla siellä vielä kysymys? Mikä on se seuraava? Haluatko sen kysyä? Mistä sä keksit koko kauneella yhteen siirrytykseen? Haluatko sä kysyä sen? Vai haluatko sä kysyä jonkun muun kysymyksen? Onko sinua jännittänyt aloittaa joku uusi harrastus? Onko Joni jännittänyt aloittaa joku uusi harrastus? Kun me käytiin Kevinin kanssa keskustelua, kun hän kohta aloittaa sen kiekkokoulun ja häntä ehkä jännittää vähän sen uuden harrastuksen aloittaminen, niin sitten Kevini mietitytti tämä yksi kysymys. Haluatko sinä kysyä tuon, että olisiko Jania jännittänyt aloittaa uusi harrastus koskaan? Eikö sinä sitä miettinyt? Joo, siis on jännittänyt. Mä oon tosi kova jännittäjä. Mä ajattelen, että edelleen, jos mä... No mä en ole nyt just aloittanut uutta harrastusta, mutta kyllä mua jännittää kaikki semmoiset uudet tilanteet, missä on ihmisiä, ketä mä en tunne ennestään, tai joku paikka, missä mä en ole aikaisemmin käynyt. Niin kyllä mua edelleen jännittää. Että vaikka mä aikuinen, niin kyllä mä pystyn samaistumaan siihen, mitä se Roni tuntee. Ehkä se ero on se, että mun äiti ei tule enää munkaan joka paikkaan. Että mä en voi enää tarrautua äidin jalkaan. Mutta sitten mä voin ehkä edelleen muistaa mielessäni, munkin äiti on sanonut mulle aikanaan jotain semmoisia rohkaisevia juttuja, niin kyllä mä saatan edelleen jossain jännittävässä hetkessä myös miettiä mun omaa äitiä. Ja sitten mulla on tytär, joka on 9-vuotias, niin sitten ehkä nykyään se on myös enemmän sitä, että me saatetaan yhdessä jännittää. Vähän niin kuin, että jos mä vien mun tyttären, vaikka se aloitti vaikka tanssiharrastuksen, niin mä luulen, että kun me käveltiin sinne tanssikouluun, niin meitä molempia jännitti. Niin sitten se on vähän niin kuin semmoinen yhteinen matka, missä me voidaan tsempata toisiamme ja kerätä rohkeutta. Ja sitten musta aina se hieno asia siinä on, että vaikka se jännitys voi jossain kohtaa tuntua niin ylitse pääsemättömältä ja tekisi mieli kääntyä takaisin, niin sitten se on niin hieno tunne, kun sen jännityksen läpi uskaltaakin mennä. Ja sitten saakin kokea jotain semmoista, mitä on kaivannut omaa elämään tai mitä haluaa kokea, tai sen kautta oppii ehkä jotain uusia puolia itsestä ja omista taidoista.
Kyllä. Onko sun vielä, haluaisitko kysyä vaikka tuon? Onko Roni sun mielestä rohkea? Ai onko Roni mun mielestä rohkea? No on, ehdottomasti on. Mä ajattelen, että me ollaan kaikki rohkeita. Kyllä se rohkeus on meissä kaikissa. Ihan jo sen takia, että musta rohkeuskaan ei ole sellaista, että ei tarvii koko ajan olla rohkea. Mä ajattelen, että se aina vähän vaihtelee elämässä. Jonain päivänä tai hetkenä on tosi rohkea ja tuntuu, että uskaltaa tehdä mitä vaan tai sanoa mitä vaan tai mennä mihin vaan. Ja sitten taas jossain toisessa hetkessä tai toisena päivänä onkin semmoinen, että tuntuu, että kaikki asiat vaikka vähän jännittää. Ja silloin taas musta hieno asia, niin kuin tässäkin kirjassa, kun se Roni menee sinne sirkuskouluun ja sitä jännittää ja on ne ensimmäiset harjoitukset ja se ei meinaa uskalla tehdä mitään, niin sitten siellä onkin se toinen uusi tyyppi, joka on aloittanut viima, niin sitten viima vähän niin kuin asettuukin sen Ronin rinnalle ja tukee ja rohkaisee ja sitten se uskaltaa. Mutta sitten myöhemmin tarinassa niiden roolit meneekin toisinpäin. Sitten onkin semmoinen harjoitus, missä sitä viimaa yhtäkkiä jännittää. Niin sitten se Roni pystyykin ymmärtämään, että miltä se tuntuu, kun se on itsekin kokenut jännitystä, ja sitten se pystyykin taas auttaa sitä viimaa. Niin se on ehkä mulle ollut semmoinen tärkeä oppi tuossa tarinassa, että vaikka jännittää, niin voi olla rohkea, ja että me voidaan vähän vuorotellen aina tukea toinen toisiamme. Kyllä. Hei Kevin, haluatko sä jakaa, mitä ajatuksia sulla jäi tästä kirjasta päällimmäisenä? Jäikö sulla, että Roni oli rohkea ajatus? Jäikö sulla, että sähän puhuit siitä, että sä haluisit kans jonkun samanlaisen kaveri, joka rohkaisee sua tolla tavalla. Joo. Ootko sä ollut koskaan sun kaverille semmoinen rohkaiseva tyyppi, että hei, kyllä sä pystyt tähän? Mä voin sanoa, että Kevin tsemppasi muakin tänään, että hyvin se menee. Yes. Että kun me tuut tänne lavalle, että mua varmaan jännitti enemmän kuin Kevin. Niin sä olit ainakin mulle semmoinen rohkaiseva tyyppi. Mm. Joo. Mikä oli, Jani, sun lempikohta tässä kirjassa? No me itse asiassa tuolla yhdessä toisessakin haastattelussa puhuttiin. Mä voin vaikka näyttää sen yhden kuvan. Näissä kaikissa ehkä, mä en itsekään sitä huomannut etukäteen, mutta jokaisessa Roni-kirjassa on vähän niin kuin eri tavoin ehkä joku semmoinen uskalluksen hetki. Että on joku asia, mikä on vähän etukäteen silleen, että joko ensimmäisessä kirjassa Poika ja Hame liittyy siihen, että Roni miettii, että millaisia pojat on tai voiko pojat käyttää vaikka hametta. Ja se käyttää sitä ensin salaa ja se häpeää sitä, mutta sitten tavallaan lopulta se uskaltautuu koulussa, on menemään kouluun se hame päällä ja se on siinä se ikään kuin rohkea hetki. Ja sitten taas tässä kirjassa sirkuskoulussa se on, kun Roni ja Viima uskaltaa molemmat yhtä aikaa tehdä asian, mikä molempi on ehkä vähän eri tavoin pelottanut. Ja se on tämmöinen keskiaukeaman kuva, missä ne yhdessä käsi kädessä hyppää ja huutaa, että nyt mennään. Niin tämä on ehkä mun lempikohta, tämä on mulle semmoinen, no se on varmaan se semmoinen vapautuksen hetki. Se sellainen hetki, missä musta tuntuu, että oli lapsi tai aikuinen, niin omassakin elämässä aina parhaiten kokee sen semmoisen jonkun tunteen, että siinä hetkessä tajuu täysin, kuka on. Että vitsi, mä oon just tää tyyppi. Ja että onneksi mä uskalsin, tai onneksi mä en luovuttanut, tai onneksi mä puolustin mun omaa oikeuttani olla se, kuka mä oon. Että sen, tämän niin kuin vapautushetken tavallaan palkinto on se, että vähän niin kuin muistaa taas paremmin, että kuka mä olinkaan, tai mihin mä oon menossa, tai mikä on mulle tärkeetä. Kyllä. Voi että, toi oli kyllä ihana. Mites Kevin, oliko sulla jotain lempikohtaa tuosta kirjasta, muistaksä? En mä muista. Oliko se, kun se meni sinne sirkuskouluun tai kun esimerkiksi toi sama, että nyt mennään kohta? Oliko siellä mitään? Sama, joo. Ehkä tääkin on aika ihana, jos mä voin vielä näyttää toisen. Tässä on semmoinen, kun oli se harjoitus, mitä se Roni ei meinannut uskaltaa tehdä. Ja sitten lopulta ne tekikin niin, että koko se ryhmä tuli auttamaan Ronia. Niin sitten tässä näkyy kaikkien kädet. Niin tämä on musta myös semmoinen kaunis kuva, minkä Saara on jotenkin piirtänyt. Että miten hyvältä se tuntuu, kun uskaltaa nojautua muiden apuun ja tukeen ja luottaa. Kyllä. Ja että joskus se on yksi ihminen, mutta sekin on aika hieno ajatus, että kokonainen joukko ihmisiä voi asettua jonkun taakse tukemaan. Kyllä. Että oikeastaan mä luulen, että mitään asiaa elämässä ei ihminen pysty tekemään yksin.
vaan, että aina me tarvitaan toinen toisiamme tavalla tai toisella. Ja sitä on välillä vaikea muistaa. Sitä aina yrittää ja ajattelee, että pitää pärjätä ja pystyy, mutta sitten se on hieno hetki, kun taas muistaa, että aina voi pyytää apua. Mitä sä ajattelet tuosta, Kevin? Oliko hienosti sanottu? Joo. Mutta hei, tässä kohtaa mä voisin, Kevin, kiittää sua. Sä pääset tänne sisarusten kanssa eturiviin katsomaan. Sä olit tosi rohkea, kun sä tulit mun kanssa tänne haastattelemaan. Mä mietin, ettei Kevinille tule ihan tylsää, kun tässä aletaan mä taas ymmärrän, puhumaan. Joo. Laajemmin suomalaisesta lastenkirjallisuuden kentästä ja näin. Mutta millaisena sulle näyttäytyy suomalainen lastenkirjallisuus niin kuin kenttänä? Vitsi, toi on niin iso kysymys. Siis silleen mä ajattelen tietysti, että on ihanaa, että meillä on pitkät tarinankerronnan perinteet. Ja meillä on musta aika paljon sellaisia niin kuin klassikkotarinoita ja klassikko lasten kirjailijoita, ja se on musta ihanaa, että kuitenkin meitä on niin kuin paljon sukupolvia, jotka saa kantaa sitä perintöä tavalla tai toisella mukana. Ja jos mä seuraan omaa tytärtä, joka on 9-vuotias, niin se on musta ihan häkellyttävää, miten paljon he lukee koulussa. Niin. Ja se on ihanaa, että heillä on selvästi opettaja, joka näkee tosi paljon, tekee duunia sen eteen, että ne kirjat ja tarinat ja se semmoinen niin kuin se, mitä sanat ja tarinat voi vaan niin kuin synnyttää, niin sitä pidetään niin vahvasti niin kuin elossa. Ihanasti myös alkaa tapahtua musta sitä liikehdintää pikkuhiljaa, että alkaa tulla niitä erilaisia tarinoita tai rikotaan vähän vanhojen tarinoiden kaavoja tai miltä ne ihmiset tarinoissa näyttää tai kun meillä on tarina perheestä, niin minkälaisia ne perheet on. Mutta sitten samaan aikaan musta on kauhean tärkeä, vaikka itsellekin ollut, kun mä oon näitä Roni-kirjoja tehnyt, missä ekas kirjassa tosiaan pohditaan sitä poikaa, joka miettii, että voiko pukeutua hameeseen. Sitten seuraavassa kirjassa poika ja perhostunne. Roni tapaa kesälomalla toisen ikäisensä pojan ja sille tulee vatsaan semmoinen perhostunne, mitä se ei ole koskaan aikaisemmin tuntenut. Se tiedostaa, että se on erilainen tunne kuin silloin, kun kohtaa uuden ystävän, mutta se ei ihan tiedä, että mitä se on. Ja sitten tässä kolmannessa ehkä Ronille se isoin juttu on kuitenkin se, että sinne sirkuskouluun tulee toinen lapsi, joka on saman näköinen kuin hän. Ja se on ensimmäinen kerta Roni elämässä, että hän on huoneessa, jossa on toinen ruskea lapsi. Ja Roni ei saa katsettaa irti viimasta ja sitä jännittää, mutta se on samalla tosi kiehtoutunut ja sillä on jotenkin turvallinen olo. Ja, niin tarkoitan vaan, että kirjat ikään kuin tarinat käsittelee tämmöisiä ikään kuin erilaisia identiteettejä ja pyrkii luomaan sitä monimuotoisuutta, mutta silti mulle on ollut tosi tärkeää mennä se tarina edellä, että tarinaa ei voi kirjoittaa jotenkin niin, että kirjoitanpa nyt tarinan, joka muuttaa ihmisten asenteita. Mä ajattelin, että se jää niin kuin aika ontoksi, vaan että kyllä se täytyy silti lähteä siitä mielikuvituksesta, tarinasta, mihin mun huomio kiinnittyy tai mistä mulla on niin kuin palo ja halu kertoa tarinaa. Jolloin se tavallaan se, että tulee uusia tarinoita, niin yhä tärkeämmäksi tulee se, että kuka niitä tarinoita kertoo. Kyllä. Eli että mitä moninaisempi joukko meillä on ihmisiä, jotka kirjoittaa vaikka lasten kirjoja, niin sitä kautta tosi luonnollisesti tulee niitä erilaisia näkökulmia. Että vaikka kaikki Ronin on tarinaelementit, niin ei mun ole tarvinnut niitä, niin kuin, ne jollain tavalla kumpuaa minusta ja siitä niin. Identiteetistä ja matkasta, jonka mä olen myös kirjailijana kulkenut. Kaikki ne havainnot, mitä mä olen tehnyt maailmasta, josta mulle on syntynyt myös tarve kertoa jotain. Niin se on musta ehkä se niinku tärkein juttu tavallaan pitää mielessä, että silloin se on kaikista niinku luontaisinta ja orgaanisinta. Ja sitten ehkä vielä siihen, että okei, että mitä erilaisempia tarinankertojia, sitä moninaisempia tarinoita. Mutta silloin täytyy myös ehkä tiedostaa se, että jos meidän tarinoiden kertojien joukko laajenee, niin pitääkö meidän myös miettiä, että mitä on ne väylät päätyä tarinankertojaksi. Onko meillä ollut vain yksi malli, miten ihmisestä voi tulla tarinankertoja tai kirjailija? Mitä me tehdään sen eteen, että kun ihmisillä on erilaisia taustoja, niin ne saattaakin tarvita erilaisia polkuja ja viestejä ja kannustusta, että ei ole niinku yhtä tapaa päätyä sanojen tai kirjoittamisen tai kirjallisuuden äärelle. Kyllä. Ja musta tuntuu, että se välillä unohtuu. Että sit välillä ehkä tulee semmoista, että me halutaan kauheasti varjella jotakin perinteistä ja totuttua.
että miten tarinoita kirjoitetaan tai missä niitä kirjoitetaan tai mikä tausta sulla pitää olla, jotta sä voit kertoa tarinan. Niin, että kenen tarinaa voi kertoa niin. Se. Mm. Se on totta. Ja musta oli ihana, mä kysyin siis just mun serkuilta, että no mikä oli ensimmäinen juttu, mikä tosta niinku kirjasta tuli mieleen, niin vastaus oli, että no noi on molemmat ruskeita. Ja sit mä olin silleen, että okei. Ja sit me just päädyttiin siihen keskusteluun siitä, että onks heidän mielestä niinku moninaisuutta kirjallisuudessa ja heidän lukemissaan kirjoissa, ja he päätyivät siihen tulokseen, että on. Et musta on ihana niinku nähdä sitä, että kun omassa lapsuudessa tai kasvaessa ei ole ollut niin moninaista representaatiota, niin on ollut ihana seurailla heidän niin kuin, antia tähän. Mutta onko sun mielestä lastenkirjojen hahmot niin kuin yleisesti samaistuttavia kaikille lapsille? Onko hahmot samaistuttavia kaikille? No varmaan se on sit kuitenkin myös sitä, että sitten eri lapset poimii niistä eri nyansseja, niin kuin vähän mä sanoin tuossa alussa, että vaikka itsellekin, että joskus se oli tärkeää se, että se on saman näköinen, mutta joskus mä jäänkin kiinni sen luonteeseen tai sen tapaan pukeutua tai sen temperamenttiin tai johonkin muuhun asiaan, niin musta se ei tarvitse olla niin kuin yksi yhteen, vaan niitä voi olla tosi monenlaisia tapoja sitten niin kuin löytää tavallaan niitä peilejä. Joo, kyllä. No tämä on viimeinen kysymys. Okay. Minkälaisia muutoksia sä kaipaat lastenkirjoihin? En mä tiedä, tarviiko mitään ikään kuin jatketaan niin kuin rohkeaa yhteistä matkaa ja ollaan niin kuin uteliaina sille, että meillä olisi kauhean monenlaisia tarinoita ja että me uskottaisiin siihen tarinoiden niin kuin voimaa ja merkitykseen ja niihin peileihin, mitä tarinat voi luoda. Et silloin, jos niitä peilejä on aina ollut, niin se voi olla vaikeakin käsittää, miten erilaista se on. Jos vaikka ei ole ympärillä tarinoita, mistä jollain tavalla löytää itsensä. Ja se ei tarkoita, että aina tarvii löytää, mutta että se on myös ikään kuin jokaisen oikeus, ja se on tosi semmoinen tärkeä rakennuspalikka, niin sitä mä jotenkin toivon. Ja että ylipäätään, jos mä ajattelen lastenkirjallisuutta ja tarinoita, joissa kuitenkin tosi tärkeässä roolissa on aina semmoinen niin kuin toivo ja pyrkimys hyvään ja näkyväksi tulemiseen ja rinnalla kulkijuuteen, niin että me ei niin kuin jätettäisi niitä myöskään ehkä vain sinne lastenkirjallisuuteen, vaan ne voisi rohkeasti levittäytyä. Useimmin me myös uskallettaisiin aikuisten maailmassa ehkä jotenkin nojautua niihin, niin se tuntuu tärkeältä. Ja kolmantena sanoin, että rohkeasti käsitellä kaikkea, että lasten tarinoissa musta voi käsitellä ihan kaikkea. Et mä oon ehkä itse ollut hämmentynyt siitä Poika ja perhostune -kirjasta, että se on aiheuttanut myös semmoista, että kun on lastenkirja, joka käsitteleekin vaikka poikien välistä ihastumista, niin sitten joku näkeekin siinä, että nyt tämä on jotenkin ei oikein. Ja sitten mä jotenkin ajattelen, että sehän on Herra Jumala, että kyllähän me kaikki, se on niin kuin meitä kaikkia yhdistävä tunne jälleen kerran, miten aikaisin niitä perhosia jo ekan kerran vatsapohjassa kutittelee. Niin. Ja se ei tarvitse olla mitään muuta, mutta sitäkään ei tarvitse niin kuin pelätä. Kyllä, ja just niitä lasten kanssa käytyjä keskusteluja, niin se on tosi tärkeää, että kyllä meidän lapset osaa keskustella. Joo. Hei, kiitos paljon Jani Toivola, ja kiitos paljon Kevin, sä olit tosi rohkea, kun sä tulit mun kanssa. Tämä oli sun eka haastattelu, ihan mahtavaa. Kyllä, hei, kiitos paljon. Hyvä.